Hyvät katsojat, paikalle saapui juuri P. Mannonen, äärimmäisyyksien mies. Olemme tällä hetkellä Liedon Parmaharjulla. Petri tulee tänään yrittämään 3 äärimmäisen vaarallista stunttia. P. Mannonen, haluatko antaa jotain kommentteja katsojille? Ymmärrettävästi Petri on niin keskittynyt suorituksensa, ettei hän halua juuri nyt puhua, mutta kaikki näyttää olevan kunnossa suorituksia varten. Hän ottaa apuvälineensä ja lähtee kohti huippua. Olemme nyt lähestymässä pelipaikkaa. P. Mannonen on silmiäisen keskittynyt suoritukseensa. Hän ei suostu edelleenkään antamaan minkäänlaisia kommentteja. Suorituspaikan juurella tunnelma on todella jännittynyt. Petri ilmeisesti sparraa itseään suoritusta varten ja keskittyy katsoo suorituspaikkaa. Petri on nousemassa nyt ylös portaita. Lähdemme nyt seuraamaan Petriä kohti huippua. Portat ovat erittäin jyrkät, kuten näkyy, mutta se ei Petriä haittaa. Petri ottaa meihin etumatkaa. Hän ei halua tippaakaan häirintää vaarallisen suorituksen alla. Ja nyt olemme Parmaharjun huipulla. P. Mannonen on jo asettelemassa itseään pulkkaan. Kuvausryhmä lähtee nyt kohti kuvauspaikkaa. Petri, lähde vasta minun merkistäni. Kuvausryhmä lähestyy nyt kuvauspaikkaa, joka on tuo torni. P. Mannonen on valmiina asemissa, valmiina hyppäämään. No niin, antaa tulla! Antaa tulla! Hyvä Petri! Joo, oota mä tuun sinne! Hyvä Petri! Oikein nätti telemarkki, mutta vauhtia olisi voinut olla pikkasen enemmän, kun se lento jäi nyt vähän matalaksi, mutta muuten ihan ok. Täällä on sun lasit ja taas ne siitä ja lähdetään seuraavaan suoritukseen. No niin Petri, hienosti meni eka temppu. Ootko muuten ikinä ennen hypännyt laskuvarjolla? No ei mitään, ei kun nokka kohti uusia seikkailuja. Ota varjon mukaan ja lähde kohti tornia. Siellä P. Mannonen jälleen matkaa kohti huippua. Petri hei, hyppää vasta sitten kun mä annan luvan. Petri on jo huipulla. Me lähestymme nyt kuvauspaikkaa. Noniin, hyppää! Avaa varjo! Petri! Hyvä Petri. Muuten ihan kiva, mutta laskuvarjo vaan olisi pitänyt avata tossa. Nyt mene takaisin ylös. Tässä on muuten taas sun lasit. Mene takaisin ylös ja no missä? Takaisin ylös ja keskity niihin laskuvarjoihin. Ei ihan näin vaikeeta voi olla. Petri on jälleen saavuttanut huipun ja odottaa merkkiä. No niin Petri! Nyt keskityt siihen laskuvarjoon! Juu. Eiköhän se ollut siinä sitten. Petri hei, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Täällä on taas sun lasit hei. Nyt eihän sulla ole laskuvarjo edes mukana. Mitä helvetti? No täällä on sun pipo, oota hetki. Ehkä tää ei ole vaan sun juttu, että jos mennään kokeilemaan jotain muuta. No niin, täällä Petri onkin valmiina viimeiseen stunttiin, onko kaikki kunnossa? No niin, sitten ei muuta kuin liikkeelle. Ja minä täällä odottelen jälleen paikalla. Petrin tehtävänä on siis pysyä pulkan kyydissä mahdollisimman pitkään.
todennäköisesti heidän pitäisi tulla aivan näillä minuuteilla tästä minun ohitseni. Ja sieltä saapuukin jo työn sankari 3 tuntin jälkeen. P. Mannonen, miltä nyt tuntuu? Hän on ilmeisestikin hieman väsynyt pitkän päivän jälkeen. Me taidamme hänet jättää lepäämään tänne parkkipaikalle ja lähdemme itse kotiin.